Vielä virtaa vedet selkoselta Pohjanlahteen päin, bussin ikkunasta sillan alta näin. Reissuilla on nähtävästi luettavaa riittävästi, kun on juuret Iijoen törmässä. Juuret Iijoen törmässä. Laiha mies harppoo hiljaa katuja, Tampereella harppoo vastaan tulijoita tarkkaillen. Löytyi kumppaniksi nainen, heille asunnoksi huone, huomispäivän alkoja taas hakkailen. Mieli palaa kirjuriksi, niin kuin Martin Edeniksi, saada olla elämänsä Jack London. Päästä kirjallisiin töihin, ettei hatan pään öihin hajoaisi tämä mielitoimeton. Kuinka virtaa vedet Tammerikosken Pyhäjärveen päin, niissä kuohut oman elämäni näin. Reissuilta on nähtävästi kerrottavaa riittävästi, kun on juuret Iijoen törmässä. Juuret Iijoen törmässä. Marraskuu 19, Taivalkosken jokijärvi. Siellä seisoo talo hirsinen. Taloon syntynyt on poika, tunteellinen itsepäinen, jonka mieli hautoo hiljaa haaveille. Äiti Riitu palkollinen, isä Herkku metsätyömies, jonka paikan joutuu poika ottamaan. Uittoihin ja savotoihin, mutta myös kirjastoihin, Kalle tuntee vetoansa luonnostaan. Kannaksen lomajuna pysähtyy.